meillä rupeaa niin sanotusti suunnitelmat olemaan niin viimeistä vaille valmiina. Eli me tässä viimeiset ajat ollaan vaan niin sanotusti varmistettu, että kaikki tulee toteutumaan niin kuin ollaan suunniteltu. Ja sitten muutamia tällaisia vielä semmoisia alueita on ollut, mitä on vielä niin lisätty. Eli esimerkiksi niin tämmöiset opasteet ja logot ja alueiden vielä se lopullinen identiteetti, joka on ehkä menee sitten enemmän semmoiseen niin sanotusti pois jopa siitä sisustuksesta, mutta menee sinne, niin kuin, miltä se tulee näyttää, mikä se identiteetti, minkälaiset menukartat ja kaikki, miten ruvetaan ohjeistamaan ihmisten vaatusta ja näitä, niin tämä on ollut semmoinen varmaan se viime hetken niin työnteko, mikä meillä on ollut, mutta pääsääntöisesti kaikki materiaalit on valittu, kaikki kalusteet on valittu, kaikki valaisimet on valittu, jotain semmoisia tarkennuksia tullut esimerkiksi valaisimien niin ripustuskorkeuksista, niin tällaisia ihan viimeisiä, että pääsääntöisesti nyt sitten 1.7. kun vesille laskutilaisuus on, niin siitä sen jälkeen niin kun tavaraa ruvetaan kantamaan laivaan sisään. Että tämmöisenä detaljina meille viime palaverissa oli, että niin kun yrtit pitää olla laivassa niin kun marraskuun alussa. Eli siitä voi sitten asettaa, että jos yrtit on niin sanotusti se viimeinen, joka kannetaan, niin kyllä se niin sanotusti nyt tulee isolla vauhdilla niin kun tavaraa ja sisustuksia rupeaa valmistumaan nyt syksyllä sitten tuolla Turun telakalla. Joo, tämähän on niin valtava taidonnäytetyö tämä laivan rakentaminen ja mä oon niin alusta asti ihaillut tässä niin 3 laivaprojektissa, kun aikaisemmin ollut mukana, niin tätä niin yhteistyömallia, että kaikki kuitenkin haluaa puhaltaa yhteen hiileen. Ehkä se on niin monumentaalinen tämä laiva, että siinä niin kuin sanotaan, että se laivaan pitää lastata kaikki asiat ja sitten mitään ei oikeastaan saada sinne sen jälkeen, kun se on valmis, mutta kyllähän tämä vaatii niin kuin, että telakka on tietenkin isossa roolissa tässä, että se on niin sanotusti se koollekutsuja aina, mutta toki meillä on ollut paljon tällaisia niin kuin palavereita ja sähköpostinvaihtoa ja niin kuin skypetyksiä ja muita vastaavia niin kuin näiden niin kuin muidenkin, ehkä näiden niin kuin aliurakoitsijoiden kanssa. Et kyllä se, niin kuin se meidän puolelta hieno asia on ollut tämä, että niin kuin kaikki tahot, alihankkijat ja yhteistyöverkostot, kaikki haluaa kysyä aina, että mikä on ollut tämän idea, mitä tällä halutaan saavuttaa. Et mun mielestä se on ollut hieno, koska maapuolella voi olla vähän toista, että siellä vaan tehdään ja sitten jälkeenpäin katsotaan, että tällainen tuli. Ja mun mielestä laivapuolella tässä on ollut hyvä tämä, että on ollut semmoinen niin kuin yhteinen päämäärä, halutaan saada mahdollisimman niin kuin huipputuote siitä, jolloin pitää ymmärtää, että mitä siinä on haettu, mutta sitten jos tulee kehitysideoita, niin ne tuodaan suoraan pöydälle. Tämä on niinku mun mielestä tämä innovaatio ja tämmöinen niinku avoimesti niiden ideoiden esittely, niin se on mun mielestä niinku tosi hyvä, koska sehän on niinku ihan pakko olla, koska yksi ihminen ei pysty hirveästi tekemään, mutta sitten kun tähän osallistuu niinku useita tuhansia ihmisiä, niin jokaisella aina tulee joku parannusidea, niin jos niitä pystytään jalkauttamaan niinku tämän prosessin aikana, niin se on loistavaa.